yhteistyö on toiminut erittäinkin hienosti, niin mä oon suoraan automaattisesti 2 mun omaan asuntoon ottanut White Forestilta keittiöt ja muut kalusteet. Se ehkä vähän kertoo siitä, että miten homma toimii. EMI, Pesonen ja kymmenkunta vuotta me ollaan White Forestin kanssa tehty yhteistyötä. Ensin palkkatöissä ja nyt sitten siitä luonnollisesti omalle toiminimelle niin sama jatkuu. No White Forestin tuotteiden laatu ja kohtuulliset hinnat ja nämä on mulle ja mun asiakkaille ollut hyvin tärkeitä. White Forestilta yleensä mitä vaan tarvitseekaan, niin saa hyvinkin joustavasti, niin kuin olisi pieni asia hyllylevy tai sitten iso keittiökokonaisuus, niin onnistuu aina. Toimitusajathan on ihan oma luokkaansa, että tilauksesta siihen, että tavara on tuolla työmaalla, niin se aika on tosi lyhyt ollut kyllä. Ei ole kyllä kertaakaan tullut vielä sellaista tilannetta, että lupaus ei olisi pitänyt, että kyllä tuote on aina ollut silloin, kun on luvattu. No, mun oman kokemuksen mukaan niin White Forestin kuljetuspalvelu tälleen yksityisenä toiminimiyrittäjänä niin on sellainen iso tärkeä asia, että mä saan kalusteet sisään kohteeseen kannettuna suoraan työmaalle sillä, että mä voin itse keskittyä siinä tekemään omia juttuja ja mun ei tarvitse alkaa etsimään apumiehiä, että mä saan kannettua ne kamat tavarat sisälle. Se on. Ja sitten toinen, mikä nyt tulee mieleen, niin mikä ei välttämättä ole ihan kaikissa paikoissa itsestäänselvyys, niin erikoismittaiset kalusteet. Ei olla siinä 10 sentin välein rajoissaan. No, ehdottomasti voisin suositella White Forestia muille.